Tuhka keskiviikosta alkaa 40 päivää kestävä paaston aika. Tuhka keskiviikko on saanut nimensä siitä, että Raamatussa säkkiin pukeutumisella ja tuhkan ripottelemisella pään päälle kuvataan paastoa ja katumusta. Monissa kirkoissa vietetään Jumalan palvelusta, jossa voi saada tuhkalla otsaan piirrettävän ristin katumuksen merkiksi. Paaston aikana jokainen voi halutessaan hiljentyä, rukoilla ja miettiä, mitkä asiat omassa elämässä kaipaavat muutosta.